helppoa. Syöminen. Ei tää nostaminen, kato nyt. Onko valmis? Rami Leiviskä, 180 kiloa. No niin, Rami, ota ylöspäin. Nosto hyväksytty, se oli paperia. Seuraavaksi. Onko valmis? Rami Leiviskä, 190 kiloa. Nosto hyväksytty, good lift. Ja seuraavaksi tankoon 120 kiloa. Nostovuoroon Severi Salonen. Valmistautuu Hollo, Mäkinen ja Reenfors. And this is a new Submasters world record attempt. Tanko valmis, bar is loaded, Rami Leiviskä. No niin, Rami! Kevyttä! Kiukulla sitten! Fiilis on karmivaa, tarvitaan murona kun päähän koskee. Eilen klubilla taidettiin juhlia, champagne kupli oli ilta kostee. Kun sä kyselet ja multa utelet, et mitä mieles mä en pysty vastaan. Tämä elämä, se on mun tehtävä, mä tahdon kanssasi vain viettää.